lähde lumiukkojen mukaan. No lumiukot marssivat, marssivat, marssivat. Lumiukot marssivat, la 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 la. Lumiukot marssivat, marssivat, marssivat. Lumiukot marssivat, la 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 la. Mitäs lumiukot sitten tekevät? Hop, ne pyörii. Lumiukot pyörivät, pyörivät, pyörivät. Lumiukot pyörivät, la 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 la. Lumiukot pyörivät, pyörivät, pyörivät. Lumiukot pyörivät, la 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 la. Mitäs sitten lumiukot tekee? Ai ne keinuu. No lumiukot keinuvat. Keinuvat, keinuvat, lumiukot keinuvat, la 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 la. Mitä se sitten tekee? Kipittää. Selvä. No lumiukot kipittää, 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 lumiukot kipittää, la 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 la. Lumiukot kipittää, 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 lumiukot kipittää, la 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 la. Oho. Mutta löytyykös niiltä taputuskäsiä? No lumiukot taputtaa, taputtaa, taputtaa. Lumiukot taputtaa, la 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 la. Lumiukot taputtaa, taputtaa, taputtaa. Lumiukot taputtaa, la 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 la. Mitäs ne sitten tekee? Oh. Joko niillä löytyy pomppujalat? No kokeillaas, hei! No lumiukot pomppivat, pomppivat, pomppivat. Lumiukot pomppivat, la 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 la. Lumiukot pomppivat, pomppivat, pomppivat. Lumiukot pomppivat, la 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 la. Ja keksi itse lisää, mitä lumiukot tänään tekee. Moikka moi!